Oikein hyvää tiistai-iltaa ja tervetuloa Lähi-itä murroksessa webinaarisarjan kolmanteen osaan. Tässä kahden viikon mittaisessa tiistaisin ja torstaisin YouTuben kautta välitettävässä webinaarisarjassa käsitellään Lähi-idän murrosta. Tänään me olemme täällä Varpu Haaviston kanssa. Minä olen Pasi Turunen, Patmos lähetyssäätiön toiminnanjohtaja, ja Varpu Haavisto on JAPS ry:n puheenjohtaja. Ja Varpu, mistä sanoista JAPS on lyhenne ja mikä on JAPS? JAPS on lyhenne sanoista Young Adults for Peace, Justice and Solidarity in the Middle East. Ja siis tämä on tämmöinen Israelin ja ihmisoikeuksiin keskittynyt järjestö, joka pyrkii selvittämään huolellisesti Israelista esitettyjä väitteitä ja niiden todenperäisyyttä. Ja me yritetään myös rakentaa yhteyksiä sitten näistä asioista kiinnostuneiden kansalaisten välillä ja myöskin yhteyksiä kansainvälisiin asiantuntijoihin. Hienoa. Tänään sinun kanssasi meillä on aiheena ihmisoikeusjärjestöjen toiminta Lähi-idässä, onko polku hukassa. Tämä webinaarisarja jatkuu vielä ensi torstaina. Silloin vuorossa on aihe, joka tulee tässä, nimittäin mitä vaikutuksia uusilla rauhansopimuksilla on Lähi-idän kehitykseen. Ja Suomi-Israel-yhdistysten liiton puheenjohtaja Risto Huvila isännöi keskustelua, jossa mukana ovat Israelin suurlähettiläs Hagit Ben Yaakov, ulkoministeriön Lähi-idän yksikön päällikkö Riikka Eela sekä ulkopoliittisen instituutin tutkija Mariette Heglund, siis torstaina kello 19 vielä tämän webinaarisarjan viimeisessä jaksossa. Kaikki nämä webinaarisarjan lähetykset tallentuvat sinne YouTube-kanavalle, ja siltä osin kun illoissa käyttökielenä on englanti, niin kuin ensi torstaina, niin ne tekstitetään mahdollisimman pian, ja sitten ne löytyvät myöskin tekstitettynä tuonnempana siellä kanavalla. Tämä ilta on kokonaan suomenkielinen. Varpu ja minä pidämme siitä huolen. Mennään tämän illan aiheeseen ihmisoikeusjärjestöjen toiminnasta Lähi-idässä. Mä otan tähän taustaksi pienen referaatin artikkelista, joka ilmestyi The New York Times-lehdessä, siis vaikutusvaltaisessa yhdysvaltalaisessa lehdessä 20. päivä lokakuuta vuonna 2009. Silloin Human Rights Watch-järjestön perustajana ja 20 vuotta aktiivisesti sen puheenjohtajana toiminut Robert Bernstein kirjoitti artikkelin otsikolla Ihmisoikeusjärjestö hukassa Lähi-idässä. Referoin muutaman ajatuksen tästä. Hän viittaa siihen, mikä oli Human Rights Watchin perustamismissio silloin, kun järjestö pantiin pystyyn. Sen tarkoitus oli siis erityisesti tutkia ja avata suljettuja yhteiskuntia ja siellä tapahtuvia asioita, puolustaa perusvapauksia ja tukea toisin ajattelijoita. Ja Bernstein toteaa, että he ymmärsivät, että vaikka avoimissa ja demokraattisissa läntisissä yhteiskunnissa on vikansa ja nekin sortuvat väärinkäytöksiin, niin niillä on myöskin mekanismit oikaista toimintaansa julkisen debatin, oppositiolehdistön, monien muiden vastaavien mekanismien avulla. Tämän vuoksi me pyrimme vetämään jyrkän rajan demokraattisten ja ei-demokraattisten maailmojen välille, halutessamme luoda selkeyttä ihmisoikeuskysymyksiin, Bernstein kirjoitti lokakuussa 2009 The New York Times-lehdessä. Halusimme estää Neuvostoliittoa ja sen seuraajia rinnastamaan itseään moraalisesti lännen kanssa ja rohkaista liberalisointia vetämällä huomion toisin ajattelijoihin, kuten Andrei Saharoviin, Nathan Sharanskiin ja toisiin neuvostogulageissa sekä miljooniin Kiinan työleireillä. Mutta sitten tässä artikkelissaan Bernstein ilmaisee huolensa siitä, että hänen perustamansa ja vuosikymmeniä luotsamansa järjestö, jonka emerituspuheenjohtajanakin hän pitkään vielä toimi sen jälkeen, on lisääntyvässä määrin heittämässä syrjään tämän tärkeän erotuksen avoimien ja suljettujen yhteiskuntien välillä. Ja sitten lainaan hänen artikkeliaan. Hän kirjoittaa näin: missään tämä ei näy yhtä ilmeisenä kuin Lähi-itää koskevassa työssä. Alue on täynnä autoritaarisia valtioita, joissa on kammottava ihmisoikeustilanne. Silti viime vuosina Human Rights Watch on kirjoittanut useampia tuomitsevia raportteja Israelista ja sen loukkauksista kansainvälistä lakia kohtaan kuin mistään muusta maasta tuolla alueella. Bernstein muistuttaa, että Israelissa toimii kymmenittäin ihmisoikeusjärjestöjä. Siellä on elinvoimainen vapaa lehdistö, vaaleilla valittu hallitus, oikeuslaitos, joka usein tekee päätöksiä jopa vastoin hallitusta,
poliittisesti aktiivinen akatemia, useita poliittisia puolueita ja uutisten määrästä päätellen kenties enemmän lehtimiehiä päälukuun suhteutettuna kuin missään muussa maailman maassa. Ja sitten verrattuna sellaisiin maihin, jotka ovat autoritäärisiä esimerkiksi Lähi-idässäkin ja joiden kansalaisten hätä voisi suurestikin hyötyä hyvin rahoitetusta huomiosta ja suuresta huomiosta, jota kansainväliset ihmisoikeusjärjestöt voisivat tarjota. Näiden ihmisten hätä jää huomiotta, koska Human Rights Watchin Lähi-idän osasto valmistaa raporttia raportin perään Israelista. Ja Bernstein moitti perustamansa järjestöä siitä, että se on menettänyt kriittisen perspektiivin Lähi-idän konfliktiin. Eli 2009 Human Rights Watchin perustaja kirjoitti tällä tavalla The New York Times-lehdessä. Se, mistä me tänä iltana keskustellaan yhdessä Varpun kanssa ja meidän asiantuntijavieraittemme avustuksella, ei ole siis jonkinlainen tuommoinen ideologinen kangastus jossakin, vaan siihen on kiinnitetty huomiota. Toinen esimerkki, joka hyvin tuoreeltaan tulee mieleen, on David Collierin julkaisema, viime joulukuussa julkaisema 200-sivuinen raportti Amnesty Internationalista, jossa hän osoittaa käytyään kymmeniä tuhansia Amnestyn työntekijöiden twiittejä lävitse Lähi-idässä, miten sen monet työntekijät ja alueelliset johtajatkin siellä ovat hyvin noin niin kuin Israel-vastaisia ja suhtautuvat negatiivisesti, vaikka näiden tehtävä olisi toimia puolueettomina tiedonvälittäjinä. Eli me olemme hyvin niin kuin ison ja merkittävän asian äärellä, joista tässä pari tuommoista niin kuin nostoa heti tähän alkuun pohjustamaan tämän aihepiiriä. Varpu, meillä on tänään mielenkiintoisia vieraita. Lähdetäänkö liikkeelle? Ole hyvä. Mitä ajatuksia sinussa herättää tuo Bernsteinin kommentti? No, kiitos Pasi. Ihan erittäin mielenkiintoista ja me ollaan todellakin tämmöisen hyvin ison ilmiön äärellä. Että kun puhutaan kansalaisjärjestöistä, niin hyvin mielenkiintoista, että kansalaisjärjestöjen katsotaan edustavan kansalaisyhteiskuntaa, siis civil society, vastapuolena valtionhallinnoille, joka on, tavallaan edustaa sitä hallintoa. Ja niitä kutsutaan englanniksi non-governmental organizations, siis ei-hallituksen järjestöjä. Ja me ollaan nähty nyt 2000-luvulla merkittävä tämmöinen ihmisoikeuskysymyksiin keskittyneiden järjestöjen lisääntyminen, ja ihan erityinen ilmiö on tämä, että on syntynyt kymmenittäin, siis puhutaan jo lähes 300 järjestöstä, jotka keskittyy nimenomaan palestinaisten ihmisoikeustilanteeseen ja Israelin väitettyihin ihmisoikeusloukkauksiin. Tämä ilmiö on ihan poikkeuksellinen monella tavalla siis järjestöjen määrän suhteen, niiden rahoituksen suhteen, niiden toiminnan kansainvälisessä elimissä ja mediassa. Ja tämä on meidän aihe tänään. Ja tosiaan meillä on pyydetty näitä lausuntoja. Ja ensimmäisenä meillä on lausunto Gerald Steinbergilta, joka puhuu tämän Israelin ympärille syntyneen kansalaisjärjestörintaman taustasta ja synnystä Durbanissa Etelä-Afrikassa. Siellä pidettiin vuonna 2001 YK:n rasismin vastainen konferenssi, jonka yhteydessä kokoontui noin 1500 kansalaisjärjestöä. Ja Gerald Steinberg on politiikan tutkija poliittisen tieteen professori Bar-Ilanin yliopistossa. Vuonna 2001 hän perusti NGO Monitor-järjestön, jota hän myös johtaa. Ja kyseessä on siis asiantuntijajärjestö, joka tarkkailee ihmisoikeusjärjestöjen toimintaa ja niiden rahoitusta ja kytköksiä ja julkaisee raportteja. Pitää yllä muun muassa tärkeitä tietokantaa kansalaisjärjestöjen valtioilta ja kansainvälisiltä elimiltä saamasta rahoituksista. Te löydätte linkin tähän järjestön sivuille tämän YouTube-videon alla olevasta tekstikentästä, niin kuin sieltä löytyy paljon muitakin tähän ohjelmaan liittyviä linkkejä. Joo. Mutta nyt me voitaisiin katsoa tämä video. Mainitaan niistä vielä lisää ja siirrytään tuon Steinbergin videon pariin. Se on suomeksi tekstitetty. We're in the middle of a long-term propaganda war designed to demonize and delegitimize Israel. It is in many ways led by organizations that have titles that talk about human rights, that talk about peace, non-governmental or civil society organizations. They initiate boycotts, attacks against Israel, saying don't buy Israeli goods, pulling them off the supermarket shelves. They try to bring Israelis to places like the International Criminal Court. They condemn Israel in the United Nations and the Human Rights Council. This whole process, this whole propaganda war, was really launched, initiated in September 2001 at a conference that was organized by the United Nations, the Human Rights Commission, that took place in Durban, South Africa. There was an NGO forum, non-governmental organization forum, in which they brought in 5,000 people from
1,500 organizations together for a couple of days in a large stadium in Durban, in which mostly they listened to speeches from people like Hanan Ashrari, Palestinian propagandists, and Yasser Arafat, what was part of this whole process. They organized marches with placards and t-shirts saying, Israel's an apartheid state, boycott Israel. This was in September 2001. And it was the beginning, this Durban conference, this Durban NGO forum was really the beginning. It was the launching of this entire movement of boycotting Israel, of calling Israel an apartheid state, of accusing Israel of war crimes, what we call lawfare. All of this was very much led by these non-governmental organizations. They all gathered together in Durban under United Nations banner, United Nations flag. It was funded in significant part by the European Union, which means that some taxpayer money also from Finland went into this and other countries. And it was also funded by the United Nations itself. It was funded by private foundations, the Ford Foundation. All, at least the way they advertised it, was to celebrate the end of apartheid in South Africa and the beginning of a movement, launching a movement for the complete elimination of racism, discrimination, and other forms of xenophobia. That was the title of this world conference organized by the United Nations. The script for this was written months before in what's called a preparatory conference the United Nations held in Tehran. In Tehran, the United Nations Human Rights Council had its preparatory conference for this big celebration of the end of apartheid in Durban, South Africa. And at the Tehran preparatory conference, you have the delegations, of course, including the Iranians, you have the Palestinian leadership, and you have these same NGOs preparing the script for what took place in Durban. What was the content of the script? It was a declaration. There was no debate that took place. There was no discussion. This wasn't really a conference. At the NGO forum, they adopted a declaration. They all cheered. That was the voting, in which the main point was to declare Israel to be an apartheid state and calling for, and this is a quote, the complete international isolation of Israel as an apartheid state. They called for boycotts. They took the entire package that was used against South African apartheid and they placed it on the Israeli-Palestinian conflict. Israel is the new apartheid state. Israel is guilty of war crimes. Let's use the techniques that we use, the propaganda techniques that we used against apartheid in South Africa, against Israel. And it got lots of publicity, and this whole process is still taking place 20 years later. That's what we call the Durban Strategy, led by a number of prominent international non-governmental organizations under the banner of human rights. Amnesty International, Human Rights Watch, the Paris-based International Federation for Human Rights. These organizations have budgets over 100 million or more US dollars or euros, pounds, huge amounts of money, hundreds of employees, with a within their ideological framework, a very strong emphasis, an obsession with attacking Israel. And there are all sorts of reasons for this that have to do with what we call post-colonial ideology, but also a lot of anti-Semitism. These are the people who have been brought in, have been attracted to these NGOs. There's no checks and balances, there's no democracy, no votes. They get the money, they use that money in order to promote these radical agendas. They're anti-Western, anti-democratic, but they're also very much anti-Israel and anti-Semitic. And that's what they led at the Durban conference. They're the ones who built the Durban strategy. Working closely with them are hundreds of European NGOs, dozens of Palestinian NGOs, some of which are directly connected to terrorist organizations. In fact, they were founded, the Popular Front for the Liberation of Palestine, a terrorist organization that's conducted many murders of Israelis. 30 years ago, they did airplane hijackings, or 40 years ago. Now, their members kill Israelis on the roads and go into houses and shoot families. They have an NGO network. They're very much part of this process of going to the United Nations Human Rights Council in Geneva,
or appearing in the media and declaring Israel to be an apartheid state, or saying that Israel discriminates against Palestinians because they're not giving them corona vaccinations, even though the Palestinians ordered theirs from the Russians and didn't want to have anything to do with the Israeli medical system. And by law, in fact, Palestinians are required to be responsible for their whole health care system. But condemning Israel, using these kinds of claims for propaganda, are the core elements of what we call the Durban strategy. Let's turn Israel into the worst example of human rights violations, of violations of international law, of apartheid, of war crimes, by repeating the lies over and over and over again. That's the Durban strategy. What we see it in many cases in the case of these boycott attempts. Sometimes you see groups going into stores. There was a group in Germany, of all places, with uniforms that said, we are implementing the boycott of Israel, pulling Israeli goods and smashing them on the floor off of shelves so that consumers couldn't buy them. That's all part of the demonization of Israel, of the delegitimization of Israel. And it's all being led by these non-governmental organizations, organizations that claim to promote human rights, that claim to promote child rights, that claim to promote peace and democracy. Sometimes they're called civil society organizations. It's the halo effect, sometimes we call it. They're considered to be saints. They have halos on their heads because they say they do human rights. But when you look at what they actually do, they also do anti-Semitism. They also promote hate. You have to look at not just what they say, but what they do. And when they promote this Durban strategy of boycotts and lawfare and trying to get the International Criminal Court to open up cases against Israel, to investigate Israel. They don't investigate the terrorists. They don't investigate Hamas, who wants to destroy Israel. They don't investigate Al-Qaeda. They don't investigate the government of Syria or China and its policies. It's an obsession with Israel. And it's driven by money. These organizations have huge amounts of money. We estimated, NGO Monitor, based on our research, that at least 100 million euros a year goes into just the Palestinian, Israeli, and European organizations, and another 50 million approximately from Human Rights Watch and Amnesty and the International Global Organization, just in order to demonize Israel through these claims, all under the framework of the Durban strategy. These organizations need to be examined carefully, not just what they say they are, but what they actually do. The activities, the leadership that they show in the boycott movement, particularly, which is so visible. And sometimes you see, we see sometimes throughout Europe, a member of a city council, a mayor, a local politician, a member of parliament come up and say, well, we have these reports from Amnesty International. We have these reports from the United Nations, which are just the same Amnesty, Human Rights Watch, NGO claims with the United Nations stamp and a cover on it, that Israel is discriminating or treating Palestinians badly. Let's help the Palestinians by not buying Israeli goods, by boycotting Israeli goods. This is all demonization. Completely ignores the history, the details of the conflict, the attacks against Israelis, the terrorism. It's all part of political warfare. It's part of propaganda warfare. It does tremendous damage, not just to Israel, but also to any chances of peace for Palestinians, for their friends. This is a way of hoping that through international isolation, Israel will become like South Africa and will no longer exist. That's what the Durban strategy is about. That's what happened at Durban in September 2001, and that's what we're still living with today. Näin. Pahoitteluni siitä jäi nyt äänilähde, vaikka sen tarkistin tuolla juuri ennen lähetystä, niin pitihän tässä nyt joku moka olla tässäkin lähetyksessä. Hyvä uutinen on kuitenkin se, että nämä meidän asiantuntijavieraamme videot on tekstitetty, ja seuraava kun tulee, niin sitten katsotaan tuo äänikin kohdalleen, mutta ei vitsinyt sitä kesken kaiken, enkä oikeastaan tiennyt, olisinko saanut sen kesken lähetyksen kuntoon. Mutta siinä oli tärkeä asia Gerald Steinbergilta, NGO Monitorin johtajalta, joka puhui näistä rahoituksista ja tästä liikenteestä. Varpu, mitä ajatuksia sinussa herätti Steinbergin puheenvuoro?
No, kyllähän tämä niin kuin, todella mielenkiintoinen kuvio on, että YK:n antirasistinen konferenssi muuttuu antisemitistiseksi näytelmäksi ja nimenomaan näiden kansalaisjärjestöjen toimesta. Ja itse asiassa siellä linkkilistassa onkin pari sellaista silminnäkijä kuvausta siitä Durbanin konferenssista vuodelta 2001. Mutta siellä siis kansallisjärjestön foorumissa ihan esimerkkinä, minkälaista se antisemitismi oli. Siellä jaettiin tämmöisiä Hitlerin kuvalla varustettuja flyereita, joissa luki, että jos Hitler olisi voittanut sodan, niin mikä olisi hyvä puoli? Se olisi hyvä puoli, että Israelin valtiota ei olisi olemassa. Siellä jaettiin tämmöisiä 30-luvun tyylisiä pilakuvia juutalaisista, ja tämän foorumin ainoa antisemitismiä käsittelevä tapahtuma keskeytettiin, tämän huutosakki tuli huutamaan antisemittisiä iskua siitä. Samalla keskeytettiin juutalaisten järjestöjen tiedotustilaisuus. Eli kyllä se oli erittäin niin kuin, vakavaa se antisemitismi siellä. Joo. Ja se, mihin Gerald Steinberg tuossa kiinnitti myöskin huomiota, oli siis tämä, että näiden kansalaisjärjestöjen rahoitus tulee merkittävältä osin niin kuin ulkomailta, joka on aika eriskummallinen tilanne, että ulkomaiset tahot rahoittavat sellaisia tahoja, jotka pyrkivät sitten aiheuttamaan selkeästi vahinkoa esimerkiksi Israelissa, mikä on vähän kummallista toimintaa noin niin kuin kansalaisjärjestöjen toiminnasta. Tätä mä oon miettinyt myös todella paljon, että siis pitää niin kuin oikeasti kysyä, että edustaako nämä Durbanin sukupolven kansalaisjärjestöt ihan oikeasti kansalaisyhteiskuntaa, koska nämä saa massiivista rahoitusta kansainvälisiltä elimiltä, EU:lta, YK:lta, eurooppalaisilta hallituksilta pääasiassa. Ja ne ei siis, että se tarvitse kansalaisia yhtään mihinkään, koska ne saa miljoonan rahoituksen näiltä hallituksilta. Keitä ne siis ihan oikeasti edustaa? Koska jos me ajatellaan perinteisiä kansalaisjärjestöjä, esimerkiksi niin kuin nämä parikymmentä kansalaisjärjestöjä, jotka on tämän webinaarisarjan takana, niin yleensä ottaen kansalaisjärjestön niin kuin vaikutusvalta ja rahoitus perustuu siihen, kuinka paljon kansalaisia ne onnistuu vakuuttamaan, kannattamaan sen toimintaa, tukemaan rahallisestikin. Mutta jos esimerkiksi ajatellaan Israelia, siellä on satoja tämmöisiä humanitaarisia tai ihmisoikeus- tai järjestöjä. Siellä on muutama 10-30 järjestöä, jotka osallistuu tämän Durbanin strategiaan. Ja nämä 30 järjestöä saa massiivista tätä ulkomaista rahoitusta. 2017-2019, jotka on viimeiset tilastot, niin nämä on saanut 50 miljoonaa, yli 50 miljoonaa euroa siis eurooppalaisilta, nimenomaan eurooppalaisilta hallituksilta. Ja näihin kuuluu siis näitä tämmöisiä järjestöjä, niin Bethlehem, Breaking the Silence, Rabbis for Human Rights, Combatants for Peace ja niin edelleen. Niiden rahoituksesta siis yli 60% ja toisten 80%, se on järjestöjä, joiden rahoituksesta 90% ja jopa yksi järjestö, jonka 100% rahoitus tulee ulkomaisilta hallituksilta. Ja niiden tavoitteena on oman valtion niin kuin vahingoittaminen tämmöisillä boikoteilla ja disinvestoinneilla ja eristämisellä. Mitä kansalaisyhteiskuntaa nämä edustaa? Niin on hyvin pieni kannatus Israelissa, mutta kun rahoitus tulee Israelin ulkopuolelta, vierailta ulkovalloilta, hallituksilta, ja sitten heidän tavoitteensa on olla, he on niin kuin Israelissa kansalaisjärjestöiden tavoitteen on vahingoittaa Israelin talouselämää ja kulttuuriyhteyksiä ja muita. Että tämä on järkyttävä kuvio, jos me puhutaan tästä 50 miljoonan rahoituksesta, se koskee vain Israelissa rekisteröity järjestöjä. Nyt me voidaan kymmenkertaistaa se järjestöjen määrä, kun me lasketaan nämä kaikki palestinaiset ja eurooppalaiset järjestöt ja kansainväliset järjestöt mukaan. Ja silloin puhutaan sadoista miljoonista, jotka pyörii tässä massiivisessa ihmisoikeusbisneksessä, Israelin vastaisessa ihmisoikeusbisneksessä. Tämä on jättimäinen ilmiö rahallisesti ja hyötyjiä on todella paljon. Siis Israelin vastaisesta toiminnasta on tehty todella palkitsevaa. Joo, kyllä. Ja sitten toinen asia, mikä itselleni nousee mieleen, on myöskin se, että monet näistä esimerkiksi tässä boikottiliikkeessä olevat tällaiset palestinalaisetkin ihmisoikeusjärjestöt, niiden taustat saattaa olla, niillä saattaa olla kytköksiä jopa palestinalaisiin terroristijärjestöihin. Tämä ei ole siis mikään tuulessa temmattu väite. Mä muistan aikanaan, kun tätä boikotti BDS-liikettä hiukkasen kaivelin ja löysin tämän BDS-liikkeen kansallisen neuvoston, joka on siis palestinalaisten kansallinen neuvosto, niin sen jäsenlistan. Ja siellä lähes tulkoon ensimmäisenä tulee vastaan islamilaisten taistelijoiden neuvosto, ja siellä on PFLP-terroristijärjestöä ja Hamasia mukana. Nämä siis käyttävät myöskin näitä järjestöjä ja niiden vaikutusvaltaa kansainvälisellä foorumilla ajamaan omia asioitaan. Siis siellä on ihan selkeä tämmöinen vaikuttamistoiminta käynnissä koko ajan. Se on eräänlainen semmoinen, mitä se on, niin kuin rauhan, voisi sanoa semmoinen ei-aseellinen taistelu, jota käydään niin kuin ihmisoikeus nimikkeen alla. Se on
se on musta aivan selkeästi tämmöinen iso vastainen rintama, jonka tavoitteena on nimenomaan tämä, mitä kansalaisjärjestöfoorumissa sitten siinä julkilausumassa, mitä Steinbergkin tuossa siteerasi, tavoitteena on Israelin totaalinen ja täydellinen eristäminen, boikotteja ja sanktioja ja kaikkien siteiden katkaiseminen niin kuin kaikilla tasoilla, kulttuurisella, taloudellisella, sotilaallisella, mutta myös esimerkiksi humanitaarisen avun suhteen niin kuin kaikkien maiden ja Israelin välillä. Eli Israelille ei saisi antaa edes humanitaarista apua. Eli tämä on ihan sotilaallinen tavoite, mikä tällä kansalaisjärjestöjen ihmisoikeusrintamalla on suhteessa Israeliin. Mutta totean tässä vaan sen, että siis tosiaan sieltä tämän, kun seuraatte tätä lähetystä YouTubessa, niin siinä YouTuben, mitä siinä on lisätietoja osiossa, niin siellä on muun muassa professori Robissa Bellin ansiokas artikkeli suomeksi käännettynä teitä varten lohdutuspalkintona tästä, että ääni jäi nyt tässä ensimmäisessä kulmatta. Suomeksi käännetty juttu, jossa hän purkaa ja dekonstruoi tämän väitteen, joka Durbanin strategiassakin on ollut hyvin keskeisenä, että Israel on tämmöinen apartheid-valtio. Hän osoittaa, miten tämä väite ei perustu lainkaan tosiasioihin. Itse asiassa kaikki, jotka nyt yhtään niin kuin tosiasioista tietävät, niin ymmärtävät, miten väärä tämä väite on. Sen voi siellä käydä ihan lataamassa itselleen ilmaiseksi, kuten myöskin kaikki muu materiaali, mitä sieltä löytyy. Mielenkiintoista varpoa on myöskin sit se, että miten kansalaisjärjestöt ja YK ja kaikki tällaiset ruokkivat vähän niin kuin toinen toisiansa. Aivan. Sen verran lisään tuohon sun kommenttiin, että tässä Durbanin kansallisjärjestöjen julkilausumassa ja toimintasuunnitelmassa niin kun käsitellään globaaleja ongelmia, siis erilaisten kansallisjärjestöjen syrjimistä, mutta vain yksi valtio otetaan tämmöisen sormen osoittelun kohteissa, se on Israel. Sitä syytettiin ihmisoikeusrikkomuksista ja tämmöisellä törkeillä nimityksillä kuin kansanmurhaaja ja rotusortovaltio. Eli se on aika mielenkiintoista ja tärkeää tietää, että apartheid-rinnastus synnytettiin keskellä tämmöistä kansallisjärjestöjen antisemitistä vihajuhlaa. Kansanmurhaväitekin on niin absurdi, koska kun katsoo väestötilastoja, niin Israelin olemassaolon aikana Israelin arabiväestö on 10-kertaistunut. Palestinaisväestö lisääntyy, siis palestinaisalueiden arabiväestö lisääntyy 30% nopeammalla vauhdilla kuin Israelin juutalaisväestö. Nämä on hyvin tämmöisiä absurdeja nämä väitteet. Steinbergin puheenvuorossa vilahti myöskin ajatus näistä rokotteista, jotka on nyt tietysti hyvin ajankohtaisia tämän COVID-tilanteen johdosta, kun Israel on ihan siis kärkimaa, mitä tulee kansalaisten rokottamiseen ja tämän COVID-19 vastaisessa taistelussa, niin on nostettu kritiikkiä Israelia vastaan siitä, että miksi Israel ei toimita rokotteita palestinalaisille, ja tästä on tullut tämmöinen uusi Israel vastainen syytös. Alan Baker, Jerusalem Center for Public Affairsin tutkija ja entinen Israelin Kanadan suurlähettiläs, kirjoitti laajan analyysin tästä ja totesi, että tällainen väite, että Israelilla olisi jokinlainen kansainvälisoikeudellinen velvollisuus toimittaa rokotteita palestinaisille, ei pidä paikkansa, koska palestinaisten ja israelilaisten suhteitahan säätelee nimenomaan Oslon sopimukset. Ja siellä sanotaan ihan selvästi Oslo 2 niissä pykälissä ja artikloissa, että palestinalaisten terveydenhuollosta ja rokotuksista ja kaikista muista lääkkeiden hankinnasta vastaa nimenomaan palestinaishallinto. Eivätkä palestinaiset ole myöskään pyytäneet omia sanojensa mukaan Israelilta rokotteita. Tietysti tällainen yhteistyö niin kuin terveydenhuollon ja epidemian taltuttamisessa, se on ymmärrettävä ja viisasta. Mutta väite, joka esimerkiksi Suomessa on tullut vastaan joillakin kansalaisjärjestöjen sivuilla, kun tuossa katselin, että Israel jollakin tavalla rikkoo kansainvälistä lakia, kun se ei huolehdi näiden länsirannalla asuvien palestinalaishallinnon alaisuudessakin olevien palestinaisten rokottamista, niin se ei yksinkertaisesti pidä paikkansa kansainvälisen oikeuden. Siis monethan näistä väitteistä perustuu nimenomaan tämmöiselle kansainvälisen lain hiukan niin kuin vääristyneelle tulkinnalle. Että, no, mutta mennäänkö eteenpäin? Katsotaanko seuraava video, eteenpäin. Joka koskee nimenomaan tuota, mitä jo mainitsit aikaisemmin, eli näiden kansalaisjärjestöjen tämmöistä sisäänrakennettua yhteistyökuviota YK-elimissä. Ja tämän seuraavan videon asiantuntijana on Anne Herzberg, joka on kansainvälinen juristi. Hän on erikoistunut ihmisoikeuksiin ja sotilaallisia konflikteja koskeviin humanitaarisiin lakeihin. Hän toimii NGO-monitorin lainopillisena neuvonantajana ja edustajana YK:ssa. Ja mä olen melko varma, että nyt myöskin ääni kuuluu, mutta jos käy niin, että se ei nyt lähde tuossa alussa kuulumaan, niin sitten mä teen sen, mitä en malttanut tuossa äsken tehdä, eli mä pysäytän ja huolehdin tuolta sitten oikeat napit kohdalle, mutta pitäisi ääni kyllä kuulua. Tästä lähtee Anne Herzbergin
video. Hi, I'm Ann Hertzberg. I'm the legal advisor and UN representative for NGO Monitor. And I'm going to be speaking about anti-Israel NGOs and their connection with the UN. Unfortunately, the UN is at the center of and the originator of many delegitimization and demonization campaigns against Israel. For instance, the campaign to malign Zionism, the national liberation movement of the Jewish people as a form of racism, the BDS campaign, and efforts by the International Criminal Court to prosecute Israeli officials for defending against Palestinian terrorism all originated within the UN. What is less known, however, is the role that NGOs have played in this process. Before I get started on specifics in our context, I want to just talk about the role of NGOs in general at the UN. NGOs are a central feature of the UN system. Accredited NGOs can submit written reports and speak at UN meetings. They have meetings with high-level UN officials, and often selected NGOs are given special access to UN officials and attend meetings and retreats with the most senior UN officials and with high-level diplomats. In addition, select NGOs also get special access on UN websites advertising their events and publications. And the UN also gives millions of dollars each year to NGOs to carry out projects with UN agencies. Now, in our context, I want to focus on three areas. First, the Committee on the Inalienable Rights of the Palestinian People. Second, the Human Rights Council. And third, the activities of local UN agencies in Israel and the Palestinian Authority. So first, I want to talk about the Committee on the Inalienable Rights of the Palestinian People. In 1975, the UN passed the Zionism is Racism resolution. Now, this anti-Semitic resolution was repealed in 1991. But what is often not known is that at the same time that this resolution was passed, the UN also established the Committee for the Palestinian People. This is the only UN agency dedicated to a single people within the entire UN system. And it is also ground zero for anti-Israel campaigning at the UN. The agency functions as a propaganda unit for the Palestinian Authority and the PLO. And this agency is secretive. It is not known who works for this agency, how they operate, and how much money they're getting. It is very difficult to find this information in the UN system. In addition, they have published many reports that are primarily responsible for shaping the narrative of the Arab-Israeli conflict. And interestingly, an example of how this feeds into the wider delegitimization campaign against Israel, in her brief to the International Criminal Court, the ICC prosecutor Fatou Bensouda extensively relied on a 1979 Serap report, which was highly distorted, erased many of the facts of the Arab-Israeli conflict, and was entirely one-sided towards the Palestinian narrative. This was the main source she used in her brief. Another way in which Serap collaborates in the delegitimization campaign is that it actively partners with anti-Israel NGOs. The organization hosts many events and meetings each year, and almost invariably there are anti-Israel speakers. It is rare, if ever, to have someone consider pro-Israel speaking at these events. And at these events, they promote attacks on Jewish self-determination, they've attacked the Balfour Declaration, and they promote BDS. Another way in which the committee operates is that every week or so, it sends out a newsletter advertising the events and publications of anti-Israel NGOs. If you are not anti-Israel, it is impossible to get on this newsletter. And what this does is the UN sends this newsletter out to millions of people on its mailing list. They advertise it on social media. And therefore, millions of people around the world are getting access to these NGOs who are now getting free advertising from the UN for their reports and their activities with essentially the stamp of the UN on them and giving them extensive credibility that they might not otherwise have. So that's the Serap. Now I want to turn to the Human Rights Council, who you're probably more familiar with. The Human Rights Council is
incredibly biased against Israel. There are so many ways in which this happens. You're probably most familiar with agenda item seven of the Human Rights Council. It's the only agenda item dedicated to condemning a single country at every single session of the UN, Human Rights Council. Other things, though, you may not be familiar with are the special sessions of the Human Rights Council. There have been at least 8 special sessions directed towards Israel, more than any other country, by a factor of more than double. Another thing that the Human Rights Council has is a special rapporteur for the Palestinians. And all of the people appointed to this position, with one exception, have been extreme anti-Israel ideologues and BDS activists. NGOs are also very intertwined into this process. Accredited NGOs are allowed to speak at the Human Rights Council. And typically, and when I've gone to the council, there are often almost 100 NGOs speaking out against Israel, whereas when they do debates, let's say on the DRC or the Central African Republic or Ukraine, you are lucky if 10 NGOs speak. So that just highlights the role in which NGOs really amplify anti-Israel messages within the council sessions. NGOs also are primarily responsible for giving the UN information that goes in their reports. So every year, the UN puts out probably a dozen, if not more, reports targeting Israel. And all of these reports are produced at a small office in Geneva. And this office does not have the capability to do its own investigations, to do its own research, or to verify claims. So what do? They rely on NGO reports. And then they take those NGO reports and put them into a UN report with the official UN stamp. And they do no verification of these NGO reports. And the way that this process works is typically they will send out an announcement that they are looking for submissions on a topic. Now, most of the time, the requests for submissions are not, it's not made to the general public. So there's a select group of NGOs, all anti-Israel, who then flood the UN office with publications and other types of reports that then get put into this official UN report. And so that's another way in which the process is highly biased and that NGOs are very active. Another thing that happens is that many of these NGOs, at least the Palestinian NGOs, several of them have links to terror groups. So when a terror-linked NGO sends a report to the UN office, and then that gets put into official report, essentially you are giving the UN imprimatur on this terrorist NGO-linked originated claim. And so I, in a way, call that terror laundering, because you're taking claims that may have originated from a terror group, and then that gets put into an official NGO report with no verification. Third, I'd like to talk about how UN agencies are operating locally. In Israel and the Palestinian Authority, there are more than 24 UN agencies operating. And they work here in many ways. They're supposed to be carrying out humanitarian projects. And under the rules of humanitarian activity, you are not supposed to be engaging in political campaigns or advocacy. However, most UN projects here violate those rules. In 2018, the Palestinian Authority and the UN signed an agreement called the UNDAF that would govern funding to the PA until 2022. And in that agreement, more than $20 million was devoted to campaigns directly aimed at demonizing and delegitimizing Israel. It's interesting, the Palestinian Authority listed in this agreement as their number one goal, as strategic objective, was political warfare campaigns at the UN directed at Israel. So the number one thing listed on this agreement is the UN, in collaboration with the PA and NGOs, were going to work together to file reports at the UN targeting Israel. That's the number one thing they're getting money from under this agreement.
Another area that where this money is being used is for what they're calling children's rights campaigns. However, when you more closely examine the details, some of the partners in this campaign are linked to terror groups. And another facet of this campaign is trying to get Israel listed on a Secretary General blacklist of child violators. So you have NGOs that are on a working group with UNICEF, with other UN agencies, actively working to get the IDF listed alongside the Taliban, ISIS, and Boko Haram. So this is one of the strategic objectives of this campaign. And again, they are getting millions of dollars in funding to do this. Another campaign that the UN and NGOs are working on are what they call combating Judaization of Jerusalem. So when you look at the project grants, the UN is coordinating millions of dollars in grants that are going to anti-Israel NGOs to combat the Jewish presence in our ancient religious sites and Holy Land. So these are not funds aimed at humanitarian work or promoting human rights or promoting good governance in the Palestinian Authority. It is aimed at attacking Israeli sovereignty and Jewish self-determination. I want to also speak about something known as the Human Rights Council UN blacklist. NGOs were central in this process. You may be familiar with this list. In February 2020, the UN High Commissioner for Human Rights issued a list of 100 companies that it claimed were helping Israel to commit war crimes. And the purpose of this list is to identify companies that BDS activists can then target with BDS campaigns. Now, this list was originally proposed in 2016, and the UN closely worked with BDS groups to put this list out. BDS NGOs were very active in helping them put the list together. They were also very active in lobbying for the list. So this list had been delayed for 3 years after groups like ours filed numerous submissions and had many meetings with senior UN officials to show why this list was a violation of due process and also was not, and that the Human Rights Council had no legal authority to put this list out. So the list had been delayed for 3 years. In November 2019, Ken Roth, the executive director of Human Rights Watch, and his BDS, his employee that was hired to do BDS, went to Michelle Bachelet, the High Commissioner for Human Rights, in a meeting with her, and basically lobbied her to issue the list. And a couple months later, the list came out. So again, this illustrates the way in which anti-Israel NGOs have a significant impact on delegitimization campaigns. Another example is the Goldstone Report. So that report, which was intended to examine incidents in the 2008-2009 Gaza War, was closely done in conjunction with anti-Israel NGOs. Amnesty International provided Richard Goldstone, who was head of the commission, and the other members with an outline that the commission followed. They presented them with a list of 36 incidents to investigate, none of which, by the way, related to Hamas. They were all directed at Israel. And NGOs were highly involved in the process of interviews and providing information to the commission. Later, after the report came out, it was significantly criticized by international legal experts. Richard Goldstone denounced his own report in the Washington Post. However, a lot of the problems in this report could have been solved had they worked in a real investigatory process with actual fact-finding standards instead of relying exclusively on anti-Israel NGOs. So again, these are some of the ways in which the UN and the anti-Israel network collaborates. I'm happy to speak about this with you today, and I would love to have the opportunity to speak to you in more detail about it, preferably in person in the near future. So thank you very much. Se oli muuten mielenkiintoista. Se oli sangen mielenkiintoista.
harvoin kuulee tällaista analyysiä nimenomaan siitä, miten kansalaisjärjestöt toimii yhteistyössä YK:n kanssa ja molemmat ruokkii vähän niin kuin toinen toisiansa näissä tilanteissa. Hertzberg itse pyörii koko ajan siellä, niin hän tietää kyllä ja näkee sen sisältö. Muuten meille tähän webinaariin voi lähettää kysymyksiä. Mä en ole muistanut tarkistaa, katson, että jos sinne on kysymyksiä tullut, niin kirjoittakaa vaan ja koetetaan niitä tässä vielä huomioida jäljellä olevina hetkinä. Varpu, ole hyvä, sulla oli asiaa ja kommentteja liittyen näihin ihmisoikeusjärjestöjen toimintaan. Aivan, halusin vain hiukan niin kuin avata sitä, että miten tämä virheellinen raportointi tapahtuu ja miten sen kierrättäminen tapahtuu YK:ssa. Ihan esimerkkinä ottaisin tämmöisen Oxfamiin liittyvän tapauksen. Oxfam on tämmöinen erittäin suuri 17 humanitaarisen järjestön koalitio, jolla on miljardibudjetti. Se julkaisi viime vuoden toukokuussa raportin, jonka tavoitteena on saada aikaan asemyyntikielto Israelille. Ja se syytti Israelin armeijaa siinä raportissa siitä, että Israelin armeija ei ole onnistunut estämään siirtokuntalaisväkivaltaa. Ja se käytti siinä sitten tilastoa siirtokuntalaisväkivallasta, joka tuli YK:n humanitaaristen asioiden koordinointitoimistosta. Ja sen tilaston mukaan siirtokuntalaisväkivallassa vuodesta 2017 huhtikuuhun 2020 oli kuollut 9 palestiinalaista ja 6 israelilaista, ja he olivat niin kuolleet siirtokuntalaisten hyökkäysten ja tunkeutumisten seurauksena. Mutta kun sitten tarkastellaan, että ketä nämä israelilaiset 6 kuolonuhria, jotka ovat siis kuolleet siirtokuntalaisten hyökkäysten ja tunkeutumisten seurauksena, niin tämä 6 lista on tällainen. Ari Fuld, jonka puukotti kuolijaksi 17-vuotias Khalil Jawarin Gush Etzionissa, kun hän oli kauppakeskuksen edessä. Sitten oli Yotam Ovadia, jonka 17-vuotias palestinainen Tarak Yosef puukotti kuolijaksi heinäkuussa 2018. Sitten oli Adiel Kolman, 32-vuotias 4 lapsen isä, joka puukotettiin Jerusalemin vanhassa kaupungissa, kun oli matkalla töistä kotiin maaliskuussa 2018. Ja sitten 3 Salomonin perheenjäsentä, jotka juhlivat lapsen syntymää omassa kodissaan, kun 19-vuotias Omar al-Abed koputti oven ja puukotti ensin oven avanneen Haya Salomonin ja sen jälkeen 70-vuotiaan Josef Salomonin ja vielä tämän perheen isän Elad Salomonin, jota perheen äitin lapsinen oli painut yläkertaan ja sitten naapuri pystyi ikkunasta neutralisoimaan tämän hyökkäjän. Ja näiden palestinalaisten siirtokuntalaisväkivallan niin kuin kuolonuhrien joukossa sitten oli nämä myöskin nämä juutalaisten murhaajat. Eli mitä tässä tapahtui oli se, että YK on humanitaaristen asioiden koordinointitoimisto on ottanut joltakin mahdollisesti PFLP:hen tai Hamasiin tai muuhun yhteyksissä olevalta järjestöltä tämmöistä raportointia vastaan ja sen virallistaa tämän virheellisen raportointin YK-leimalla ja sen jälkeen toinen kansalaisjärjestö tulee ja ottaa tämän virallisen YK-tilaston ja käyttää sitä raportissa, jonka on tarkoitus saada valtiot boikotoimaan vahingoittamaan Israelia. Ja tämä on esimerkki tämmöinen, kuinka vääristeltyä tämä raportointi voi olla ja tavoitteellista. Saanko vielä ihan hiukan jatkaa vai miten kello tietenkin? Saat jatkaa, kello käy, mutta sano vaan, niin kyllä me ehditään vielä. Ihan esimerkkinä haluan vielä sanoa tämän, että meillä on suomalaisia vapaaehtoisia, joita lähetetään ihmisoikeustarkkailijaksi tuonne alueelle. Ja heidän raportointiaan myöskin syötetään YK-järjestelmään. Ja nyt pitäisi miettiä, minkälaisia tutkimusmetodeja näillä vapaaehtoisilla on, onko ne oikeita vai virheellisiä. Ja tämä raportointi perustuu siis, kun olen sitä seurannut, se perustuu lähes täysin niin kuin näiden kuultujen tarinoiden kritiikittömään levittämiseen. Näillä vapaaehtoisilla ei ole pätevyyttä konfliktialueella raportointiin eikä ihmisoikeusloukkausten tutkimiseen. Eikä he välttämättä ole siis edes niin kuin tietoisia siitä, että konfliktialueella raportointi kuuluu tiettyjä sääntöjä, esimerkiksi se, että lähteiden luotettavuus pitäisi tarkistaa, että kaikki tahot kuulua ja kaikki lähteet otetaan huomioon. Ja sitten, että vähintäänkin pitää selvästi mainita, jos lähteen luotettavuutta ei voida varmistaa, koska kyseessä voi olla Hamasin tai PFLP:n yhteyksissä oleva henkilö. Myöskin mä olen huomauttanut tästä, kun monet esiintyy silminnäkijöinä, sanonut näille useammille nuorille, että koittakaa erotella selkeästi analysoida, mitä te ihan oikeasti itse näitte silmin ja mitä te kuulitte vierestänne teille selitettävä, mitä te näette. Koska tästä on aika synkkiä esimerkkejä. Vuonna 2018 amerikkalainen piispa Harris joutui tunnustamaan, että hän levitti tämmöisiä hyvin niin kuin Israelin mustamaalaavia
tarinoita, siis sellaisia, että hän oli näkemässä, kun israelit sotilaat niin kuin telotti palestinaisia teini-ikäisiä tarkastuspisteillä ja muita tämmöisiä vastaavia tarinoita. Nämä tarinat on täysin mahdottomia. Hän jäi näistä kiinni ja lopulta hän tunnusti, että hänelle kerrottiin nämä tarinat ja häntä pyydettiin levittämään niitä, niin kuin, että ne olisivat tehokkaampia niin kuin hän itse olisi nähnyt ne. Tämä oli minulla kommentoitavana Annen videon. Hienoa. Hyvä, oikein hyvä kommentti. Ja tästä päästään eteenpäin siihen aiheeseen, joka vielä niin kuin itseäni erityisesti kiinnostaa, mitä median toiminta, kun olen itse tehnyt siellä joku yrittää soittaa suoraan lähetyksen. Niin kuin median parissa tehnyt työtä radiotoimituksessa vuosikymmeniä ajan, seurannut tietysti niin kuin lehdistön tapaa käsitellä Israelia, olen siitä kirjoittanut kirjaankin. Ja sama ilmiö, mikä näkyy nyt tässä tämmöisessä kansallisessa toiminnassa, näkyy myöskin mediatoiminnassa, jossa hyvin nopeasti erilaisia huhuja laitetaan liikkeelle kansainvälisessä mediassa nopeasykkeisessä konfliktitilanteessa. Ja itse asiassa hyvin niin kuin helposti uskotaan kaikkia huhuja, mitä yksinkertaisesti laitetaan liikkeelle. Tästä median ja kansalaisjärjestöjen toiminnasta niin meillä on myöskin asiantuntijapuheenvuoro tuolta Jerusalemista Honest Reporting-järjestön. Emmanuel Miller on sen meille valmistanut. Aivan, aivan. Eli Emmanuel Miller työskentelee tutkijana ja kirjoittajana Honest Reporting-järjestössä. Ja järjestö on tällainen, joka tarkkailee siis median Israelia koskevan raportoinnin rehellisyyttä ja todenmukaisuutta ja julkaisee mediakritiikkiä, raportteja, taustamateriaaleja Israelin ja palestinaisten välisestä konfliktista. Ja jälleen kerran linkki järjestön sivuille löytyy sieltä linkkilistasta. Shalom from Jerusalem. My name is Emmanuel Miller. I work as a writer-researcher for Honest Reporting, a watchdog organization that aims to restore trust in the media at a time when many are concerned by misinformation and bias. Now, my organization relates specifically to coverage of Israel, but some of the points I'm going to raise today should be of interest to anybody and anybody who's interested in the media. The points can be applicable to a wide range of media reporting, so you can really take this in a general sense as well as the specific sense I'm going to raise today. I'd like to thank our hosts for having me today, and you, my audience, for giving me your time. Thank you. So on to the next slide. Who are the media? The first point I want to raise is, well, there is obviously the media, and we can talk about the mainstream media. I prefer to talk about the journalists and the organizations that comprise the media, because ultimately they are responsible for the words that they publish and broadcast, and we should be holding them responsible. Now, if you look at the individual parts, you can see that there are some who are pro-Israel. There is a group of people and organizations that are anti-Israel, and that can come from different directions. It can be from the right or from the left, although typically from the left. We can see that the majority aren't necessarily pro or anti-Israel. Even those that might have a disagreement, you might say, with Israel's policies won't necessarily be overtly anti-Israel, but they will be either ignorant or they'll just be neutral. And yet, nevertheless, many of these organizations and journalists are quite capable, and they've proven themselves capable, of producing reports that are anti-Israel or they even push the BDS agenda. Now, how can that be? So as we all know, the journalism of today is not the journalism of the 1950s and 60s, when journalists would write a story and they would have multiple different sources. Nowadays, there is a shorter news cycle with the advent of the internet, and journalists feel a lot of pressure to get out stories very quickly. There are deadlines, they have to meet them. And so when a journalist who is based overseas, for example, in Oslo or in London or in New York, or wherever it might be, is being told by an editor, okay, you have to go and create a filler item, 400, 500, 700 words, they'll look around and they'll see what they can produce. And one of the phenomena that takes place is, well, when you see other people writing about something, you say, okay, I can write about that as well. So it becomes an issue, and it becomes something that is known, that is, you know, it's got its own corner of the website. There is a Middle East section. What do you think is going to appear in the Middle East section? Well, you see, the conflict, the Middle East conflict. Never mind, there is a whole Middle East. There is the Middle East conflict, which is, of course, about Israel. And so you see that these stories keep on appearing. And then there is another aspect, and this is somewhat more deliberate, and this is a concerted campaign. You see that there are organizations, NGOs, that have understood how journalism works, and they produce reports and they produce press releases, which they send
to masses of journalists, and they know that if they include some statistics, and if they include a quote, and if they include a claim that sounds, you know, serious, that will get media coverage, and it works. So I'm just going to look at the Honest Reporting website now. Here's a story I wrote on the February 25th, so just last month. The British media published a story very uncritically that was founded on a really terrible investigation. When I say investigation, it's not worthy of the word, but the investigation was funded by a number of, it was a chain of groups here. So there is, at the base, there is the PFLP, the Popular Front for the Liberation of Palestine. That is a terrorist group, which funded an NGO called Al-Haq, which is a Palestinian NGO, radically anti-Israel. It supports BDS and it pushes the BDS narrative. And Al-Haq paid Forensic Architecture, which is a research group based in London, funded by an Israeli who used to work for B'Tselem. B'Tselem is another anti-Israel group, very critical of Israel. And all of this comes together with a study that investigated how Israeli troops responded when a Palestinian man rammed his car into them, veered into them at speed at a checkpoint, and they opened fire on him and killed him. And the response of the Israeli troops was absolutely fine. They thought their lives were at risk, and so they opened fire to protect themselves. But this report calls their response an execution. And not only did the British media run with it and it defamed the Israeli troops, and also in numerous reports, the funding wasn't noted. So it didn't mention that Al-Haq, and certainly didn't mention that the PFLP was behind this study. So that's a case of a deliberate campaign by anti-Israel NGOs to get into the media. You also have the socialization of the journalists. And this is an interesting point. You have journalists who hang out together. You know, they are new to Jerusalem and they want to get to know the area. So they see people who work in other organizations, or they hang out in the evenings together for for social events. And who else is there? Often it's not just journalists, it's other international types. So you have workers from the UN and workers of NGOs. And by hanging out together, their views coalesce and they merge. And they inform one another of their plans and of what they're doing. And so it's not a conspiracy against Israel, but it is a socialization. There's a process there in which the views of one impact the views of another. Now we should move over to the next slide. So bias can enter the conversation in a number of different ways, and one of those is boilerplate paragraphs. These are passages of text that are copied from article to article, and they explain a specific phenomenon. So for example, a very common example is the settlements. You might have a development in which a Jew is attacked by a Palestinian terrorist in the settlements, or you might find that homes are being built by the Israeli government in a settlement. And so then a few paragraphs down after the initial description of the event, you will find a passage that is copy-pasted, and it describes the settlements as illegal under international law, and sometimes it will say they are an obstacle to peace, they are considered as such by the Palestinians or by the EU or the Biden administration, and you will find that is copied endlessly, and that impacts the public consciousness. Now, you will not find any such description of the BDS campaign as a racist campaign. And it's interesting to note when these paragraphs are included and when they are not. So with the BDS campaign, we know all too well that the BDS campaign targets the entire population of Israel. It does not target the policies of Israel, but anybody who is Israeli and exporting abroad, they are liable to be targeted by BDS, no matter their opinion, no matter their policy. We also know that Jews in Europe and in America, if they want to buy kosher food, much of the kosher food that they buy comes from Israel. That is where the largest Jewish community in the world lives. And unfortunately, repeatedly we have found that when Jews go to buy kosher products, they are met outside by pickets and they are met outside by protests. Sometimes we even find people going inside of these stores and asking Jews uncomfortable and annoying questions. And so we know that the BDS campaign isn't just about Israel and its policies, but it's about its very existence and the existence of those Jews that dare to support Israel at all.
And really, journalists should be noting this, and they do not. So, and in this way, the BDS campaign is allowed to say that it is targeting Israeli policies, but that is clearly not the truth of the matter. On to the next slide. The BDS campaign penetrate the media through opinion articles. Now, it is great that there is a range of opinion in our news. We want to be confronted with opinions that we do not agree with. That is important for our conversation. But what is not okay is when those opinions tell lies, and that happens, or when there is an imbalance in the coverage. So when you have many articles criticizing Israel, but very few that criticize the Palestinian policies, or in fact, when you have articles that call for the end of the state of Israel. And of course, people don't talk about, you know, destroying the state of Israel through violence, but they'll frame it in the language of human rights. So if we move on to the next slide, we know that there are over 120 territorial disputes over the world, but in only one is one of the parties facing calls for it being dismantled. And so we have people who work for BDS organizations, and in fact, even, you know, intellectuals who are calling for a one-state solution. And so we find repeatedly in the pages of the New York Times, one of the leading websites in the world, which is read by millions, will repeatedly find calls for the end of Israel. And in fact, one of the people who has called for a one-state solution and dismantling the Jewish state is a man by the name of Peter Beinart. And just in the last year, he was appointed to be a contributing editor at the New York Times. So not only is his opinion expressed, he has now been given a position of power. On to the next slide. This brings me on to my last point. Over the last year, honest reporting has invested in big data, because while it is clear that individual journalists can and should be held responsible for their words, a big picture does emerge, and we know that Israel is scrutinized excessively in the media. And one of the blind spots is that, well, classical anti-Semitism is easy to identify. If somebody says Jews have horns, we all know that is anti-Semitic. But it is much harder to spot and for the media to write about more modern forms of anti-Semitism. So, for example, big data has revealed that, well, a congresswoman in America by the name of Marjorie Taylor Greene supported a bizarre anti-Semitic conspiracy theory, and the conspiracy theory came to light a few months ago, and there was much media coverage of her tweeting out Jewish space lasers. She claimed there were Jewish lasers out in space that were somehow doing something horrific. Forget the details, the fact is that the media did report about it, because it was clearly crazy and clearly anti-Semitic, and there were 106 articles per day throughout the relevant news cycle. There were, however, only 6 articles per day throughout the news cycle of another story about Congresswoman Rashida Tlaib, who participated in a recent event in which several known supporters of jihad were also part of the event. Now, that is really problematic, and yet that received far less coverage in the media. So big data reveals that the media still are catching up with the reality that anti-Semitism has multiple forms, and some of those forms are from the left and some of those forms are against the state of Israel. And that lack of balance helps the BDS narrative. It allows people to go and portray anti-Semitism as coming just from the right, whereas in reality it comes from the right and the left. And it allows people to go and espouse anti-Semitic views calling for the dismantling of Israel without the media even noting it. And the big picture, after all, is wave after wave of anti-Israel coverage that feeds the BDS machine. That is about all that we have time for today, but I hope that you now look at the media in a more analytical way. You consider what is not just being said, but also what is not being said, what is being covered, and how it is being covered. For more information about Israel and about the Jewish people, you can check out the Honest Reporting website, honestreporting.com. And if you click through, I don't know how this will be provided to you, but I hope that you can check out our free ebook about the Arab-Israeli conflict for more information specifically about the Arab-Israeli conflict. Thank you very much for your time today, and enjoy the rest of this conference.
Noin. Täällä ollaan. Se oli myös mielenkiintoinen pläjäys. Ja tosiaan Honest Reporting-linkki löytyy sieltä YouTube-ikkunan siellä lisätietoja osiossa. Mitä ajatuksia Varpu herätti vielä tähän loppuhetkeen? Se oli hyvin mielenkiintoinen tämä kuvaus minusta näistä seurapiireistä Jerusalemissa, siis jossa kokoontui YK-järjestöjen ja kansalaisjärjestöjen median eliitti. Ja seurustelee yhdessä ja muodostaa yhteistä israelilaista narratiivia. Ja siis tämmöisten loistohotelleiden niin kuin siemailevat koktailia ja suunnittelevat näitä. Yhdistävä tekijä on tämä viha sitä valtiota kohtaan, jonka vieraanvaraisuudesta ja suojelusta he nauttii. Mä en voi niin kuin vastustaa kiusasta kuvittelemasta tätä samaa porukkaa jossakin Teheranissa tai Saudi-Arabiassa tai Pohjois-Koreassa siemailevassa koktailia ja suunnittelemassa, kuinka he niin kuin raportoi Pohjois-Korean ihmisoikeusloukkauksista. Niin kun tämän kuvittelee, niin silloin tajuaa, mitä tämä virtue signalin, josta puhutaan, jonka mä kääntäisin halvaksi hyveellisyydeksi, mitä se ja kuinka halpaa se ihan todellisuudessa on. Mutta se, että, mutta se, että tällaista voi tapahtua Israelissa, osoittaa myöskin jotain siitä, että Israel on avoin yhteiskunta ja siellä pystyy tämmöistä nimenomaan, sitten. Nimenomaan näin. Tämmöinen on mahdollista. Nimenomaan näin. Siis ei ole puhettakaan, että mikään suomalainen järjestö uskaltaisi lähettää jotakin vapaaehtoisia joku liitit suojanaan, ainoana suojanaan jonnekin näiden Saudi-Arabiaan. Tai, siis ihan tekee mieleen suositella, netissä löytyy tämmöinen Saudi Arabia Uncovered, sellainen dokumentti Saudi-Arabian ihmisoikeusloukkauksesta, joka kertoo aika hyvin sen, että minkälaista raportointia on oikeassa ihmisoikeusloukkausvaltiossa. Se piti tehdä niin, että saudi-arabialaisille toisin ajattelijat, jotka teki tämän niin kuin henkensä uhalla, niin heidän vaatteisiinsa ommeltiin ja laukkuihinsa ommeltiin kameroita, joilla he sitten kuvasivat tämmöisiä tilanteita, missä esimerkiksi no, aviorikoksesta epäilty nainen, uskonnollinen poliisi, telotti hänet suojatiellä ja tämmöisiä tilanteita. Se on todella oikeasti vaarallista, että tämä on tämmöistä seikkailua, joka tuottaa tämmöisen halu, pyhimyssädekään on ihmisoikeusaktivisti, mutta se on halpaa. Se on halpaa hyvällistä valitettavasti, ja mä toivoisin, että ihmiset heräisi tähän. Myöskin haluan sanoa, että monet nämä toiminnat täyttää siis tämän holokaustin muistoliiton IHRAn antisemitismin työmääritelmän. Esimerkiksi kirkkojen maailmanneuvostolla ei ole EAPin kaltaista ohjelmaa missään muualla maailmassa. He yritti Kolumbiassa, mutta se oli vielä vaarallista. Ja tässä antisemitismin työmääritelmässä sanotaan, että katsoi standardien soveltaminen Israeliin vaatimalla siltä käytöstä, jota ei odoteta tai vaadita miltään muuta demokraattiselta kansalta, on antisemitismiä. Ja Suomikin on muuten allekirjoittanut tämän ihan määritelmän. Eli minusta on täysin kohtuullista, että me vaaditaan, että meidän verorahoja käytetään ainoastaan järjestöihin, jotka on allekirjoittanut tämän ihan määritelmän, jotka noudattaa sitä ja jotka ei ole yhteistyössä niin kuin järjestöjen kanssa, jotka on linkittyneenä terrorijärjestöön. Tärkeitä ajatuksia. Kiitos Varpu. Ja tässä vaiheessa myöskin kiitos kaikille katselijoille tämän iltaisesta Lähi-idän murroksessa -webinaarisarjan jakson seuraamisesta. Toivottavasti teille on hahmottunut semmoinen myöskin laajempi kokonaiskuva, kun aloitimme siellä Gerald Steinbergin kanssa tästä Durbanin strategiasta, joka on tietyllä tavalla luonut pohjan hyvin tämmöiselle voimakkaalle ihmisoikeusaktivismin nimellä kulkevalle kansalaisjärjestötoiminnalle, joka on kuitenkin sitten sangen kyseenalaista. Myöskin sitten Anne Herzbergin puheenvuorossa, jossa huomasimme, miten YK tukeutuu näiden kansalaisjärjestöjen raportteihin, ja ne ovat hyvin tämmöisiä keskinäisriippuvia, ja kuitenkin samalla myöskin sangen kritiikittömiä sitten nämä YK-raportit suhteessa näiden kansalaisjärjestöjen tuottamiin raportteihin, joissa ei aina edes pystytä verifioimaan, eli varmistamaan niitä faktoja, joita tarjoillaan. Ja sitten tämä viimeinen on tämä mediaulottuvuus, joka tulee ehkä meitä tavallisia kansalaisia sitten lähelle sanomalehdissä ja televisiouutisissa ja muissa. Meidänkin kannattaa harjoittaa sellaista tervettä medialukutaitoa, kun tiedämme nyt tämän kaiken. Paljon kiitoksia, ystävät, tämän iltaisesta seurasta. Hiukkasen olemme menneet yliaikaan tässä, mutta toivottavasti Antti on ollut, ainakin itse uskon, tärkeä ja antoisaa. Ja muistakaa käydä katsomassa tämän ikkunan siellä lisätietoja osuudessa. Siellä on paljon monia linkkejä, myöskin suomen kielellä ladattavia aineistoja. Ihan saa ilmaiseksi sieltä ottaa ja lukea. Ja torstaina kello 19 vuorossa on tämän Lähi-idän murroksessa -webinaarisarjan viimeinen päivä, ja silloin pohdiskellaan, mitä vaikutuksia uusilla rauhansopimuksilla on Lähi-idän kehitykseen, kun syksyllä 2020 useat arabimaat solmivat
sopivat suhteettensa normalisoinnista Israelin kanssa, niin mikä merkitys näillä sopimuksilla on Lähi-Itään ja Pohjois-Afrikkaan ja miten ne vaikuttavat alueen poliittisiin jännitteisiin, taloussuhteisiin, turismiin ja turvallisuuteen ja mitä roolia sitten Iran näyttelee alueen kehityksessä. Suomi-Israel-yhdistysten liiton puheenjohtaja Risto Huvila isännöi tuon keskustelun ja siinä ovat mukana Israelin suurlähettiläs Hagit Ben-Yaakov, ulkoministeriön Lähi-idän yksikön päällikkö Riikka Eila sekä ulkopoliittisen instituutin tutkija Mariette Heglund. Eli näillä ajatuksilla kiitos seurasta, kiitos Varppu Haavisto, tapaamisiin torstaina. Siihen saakka, hei hei. Hei hei.